Kerro joku tarina, mistä tämä sun rikkinäisyys niinku tuli esimerkiksi esiin. Tai... No, mm, <coughs> siis monis, monis tilanteissa, mutta ehkä niinku perustana silleen, että mä olin niin olin tosi kiusattu äh, lapsi, mutta aina jätettiin vähän niin kuin jengi ulkopuolelle ja valittiin viimeisenä liikkatunneelle joukkueeseen ja kaikkeen. Se ei ikin johtunut niin kuin mistään mun niin kuin pelitaidoista tai mistään, vaan se johtui just siitä, että mä olin ehkä vähän eri, erinäköinen ja eri ja, ja jotenkin niin kuin halusin niin kuin puhua ehkä vähän kovalla ääneltä. Joten en mä tiedä. Mä olin erilainen. Ja oikeastaan mulla ei niin kuin ollut mitään, mä en löytänyt niin kuin mitään tapaa päästä niin kuin siitä sitten tilanteesta pois. Et se oli niinku ensimmäisestä, tai oikeastaan esikoulusta niinku nelosluokkaa about. Mä olin tosi kiusattu. Ja sit, kun mä tajusin, että mä voin niinku kiusaa muita, niin sitten ne ei voi niinku kiusaa mua. Tai sitten muakin kiusattiin, kiusattiin mutta sitten jos mä kiusaan muita, niin sitten mä voin niinku jakaa sitä mun paha oloa jollain tavalla jonkun muun kanssa. Koska mä teen hänen kielämästään niinku vaikeat ne oli niinku to, et, et, et se niinku... Mä en kiusannut ketään sen takia, että mä halusin ollut, tai että mä olisin ollut niinku paha. Tai jotenkin niinku toivonut jollekin niinku pahaa, vaan jotenkin se oli niinku mun ainoa niinku puolustusmekanismi olla, ei se kiusattu kaveri. Miten se sitten niinku käytännössä, kun sen on niinku tajunnut tässä vuosien varrella, niin yksi yksi ehkä pysäyttävämpi hetki oli, kun mä olin jo parikymppinen kaveri ja mulla oli jossain nuorisoasia, nuorisokeskuksessa, niin kuin, tällaisella niin kuin nutalla oli, oli, joku keikka. Ja siellä nutalla ää, oli nuoriso-ohjaajana mun vanha joukkue. kaveri, joka oli, joka oli semmoinen niin helppo kohde. Tavallaan, jos sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Niin että et se ei niin uskaltanut sanoa oikein takaisin. Se ei, niin mm. siinä ei ollut niin yhtään niin hivenenkään pientä sellaista puolustautujaa tai jotain siitä, että se olisi niin sanonut kellekään pahasti edes takaisin tai mitä vaan. Se oli tosi niin ujo ja, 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 kiltti ja hiljainen, poika, joka ei ikinä niin oikeastaan nostanut itseään millään tavalla niin korokkeelle eikä niin oikeastaan se ei tykännyt oikein edes puhua hirveästi. Ja se oli varmaan itse todella kiusattu niin kuin koulussa. Pelasin sen kanssa sitten sama, sama joukka, ja se, se oli mulle niin kuin kohde jollain tavalla. Että sen mä otin niin kuin heti, koska mä olin itsekin jotenkin aika niin kuin pieni ja semmoinen, että en mä niin kuin hirveän isoja ei viittinyt alkaa kiusaa, kun sit mm. siinä olisi voinut niin kuin tulla nenäkipeäksi. Niin. Otin sitten hänet kohteeksi ja kiusasin sitä aika pahasti. Mä muistan, kun mä löysin sitä kerran poikittain ja se johonkin tyyliin päähän ja kaikkea sille maalin edes vaan niin ei se edes niin tehnyt mitään vaan niin silleen vaan ihan kiusakseni ja ja sit, ja me oltiin jotain 15 vuotiaita silloin ja eikä siinä mitään sit mä lopetin niin kuin salibändi niin tää ura, ura lähti nousuun ja sit mä oon siellä keikalla ja sit se kaveri on siellä mä muistan, me ollaan siellä opettajahuone, tai semmoisessa niin, niin valvojen niin, huoneessa. huoneessa, ja mä syösin jotain tyyliä lunchia tai jotain niin kuin keikkaruokailua tai jotain, silloin ei ollut mitään, <laughs> meillä ei ollut mitään omaa väkkäriä tai mitään, vaan siellä, niin kuin kaikkien työntekijöiden kanssa. Ja, ja sitten se jäbä istui siinä mun niin ja mä mietin mä oon niinku silleen, että mä tiedän tuo äijä. Että ihan hirveet niinku fiilikset, mitä sit kun mä katon sitä niinku silmiä, se ei oikein niinku edes viitti kattoo mua. Se vähän niinku kattoo eteen ja kattoo toi. Sitten mä niinku ajattelen sitä tilannetta, et, että että tämä äijä niinku ohjaa näitä nuoria, mm. joille mä oon tullut niin jonain niin esimerkkinä niinku tavallaan esiintyä. Mä muistan, kun mä katsoin sitä jäbää siinä, ja samaan aikaan mä vaan itkeä siinä pöydässä ja sitten kaikki on vähän silleen, että mitä, niinku, mitä tässä tapahtuu. Ja sitten mä vaan sanoin sille äijälle, että bro, että oikeasti mä oon niinku tosi pahalla, niin mitä mä tein sulle. Ja sitten se oli silleen, niinku, no omaan tyyliinsä silleen, että ei haittaa yhtään. Ja, en, että, ja silleen tosi niinku jotenkin innoissaan vaan siitä, että mä olin siellä esiintymässä. Ja se oli ehkä itselle semmoinen niinku ihan sika hyvä opetus siitä, että, että... Sä et ikinä tiedä, missä vaiheessa niin elämää sä kohtaat. Mm ihmisiä uudestaan. Ja vaikka et sä kohtaisi, niin millä tavalla niin sä tavallaan työnnät se kun jengi on niinku valmiiksi jo reunalla, niin työnnet sä niitä niinku, vai vedät sä niitä niin takaspäin, niin silloin suuri, suuri, niin on suuri ero. Niin ja saattoi se ihminen olla innoissaan silloin ihan siitäkin, että otit tuon aiheeksi ja reagoit sillä tavalla kuin reagoit, Mut nyt on helppo jälkikäteen sanoa, että kun on se kaikki tieto, mitä elämä on meille antanut, että ei kiusaisi enää, mutta jos sä sanoit, että se oli puolustusmekanismi sulle kiusata ennen kuin sua kiusataan, niin nykyisillä tietotaidoilla, niin miten sä toivot, että sä olisit reagoinut tai niin kuin, kanavoinut sen tunteen ja energiaa eri tavalla? No, ihan, millä, ihan millä tahansa muulla tavalla kuin satuttamaan ketään muuten. Niin mutta niin just te... se, että kun me ei voi olla niin kuin, nuoria, jotka kiusaa tällä hetkellä ja ne ei niin kuin, tiedä mm. niin kuin, tapaa kanavoida sitä mm. niin kuin, muuhun. Ainakin niinku ihan millä tahansa muulla tavalla kuin ketään ketä muuta, mutta eihän meillä ole silloin niitä taitoja. Ja, ja tavallaan mun niinku empatiakyvyt on niinku kasvanut sitä mukaan, mitä paskempi juttuja mä oon tehnyt ihmisille tavallaan. Sitten kun sä ymmärrät sitä, että miltä se tuntuu, sulle, kun sulle tehdään huonosti, mm. sä tiedät miltä se tuntuu. Sä teet jollekin muulle huonosti, sä tiedät miltä se tuntuu. Mm. Ja sitten kun sen oppii niinku, tavallaan tunteen, niin silloin. Silloin sun empatiakyky kasvaa ja silloin on niinku sitä vaikeampaa on niinku jotenkin satuttaa ihmisiä. Mikä siihen niinku, mitä, mitä sä voit tehdä, niin, niin äh, olisi se niinku silleen, että et harrasta jotain urheilua. Niin sit mä just kerroin, kun mä harrastan urheilua ja siellä niinku joukkueessa kiusannut jotain. Et ei se niinku siitä, mutta ehkä se on keskusteleminen himaus, jos on niinku... Ja tämäkään ei ole vaan se niin lapsi voi olla valmis keskustelemaan, mm -hmm. mutta onko sen vanhemmat valmiit siihen, niin sitten on, niin kuin eri, on niin erilaisia niin tilanteita, mutta mun kohdalla varmasti olisi auttanut se, että, että mä olisin jotenkin osannut niin kuin, puhua ja pyytää jollain tavalla apua, mutta ei, ei, mulla ollut semmoisia taitoja, ei mä niin kuin tiennyt miten miten ihmisiä pitää kohdella tai mitä, koska musta tuntuu, että mua oltiin kohdellut mm. niin huonosti, niin mä luulin, että se on niin kuin se tapa. Ja ihan puhuminenkin ihan ihmisyydessä yleisesti tulee niin kuin sillä tavalla, että aina kun tuntuu se, että on se sitten niin puoliso, ystävä tai vanhemmat, kelle meinaa sanoa jotain, mutta ei halua sanoa jotain, koska se on se vaikea keskustelu, niin yleensä kun avaa suun, niin asiat vaan helpottaa. Siis se paha olo, jota sä oot padonnut ja pyörittänyt sisällä ja miettinyt sen tuhat kertaa pahemmaksi tilanteen kuin se onkaan, olikin ihan keskusteltavissa oltava tilanne. kyllä,